Oli ihan hirveämät äänet täällä. On vain sulle ihminen villi. Joo, Ja vaikka kuinka katso, ei muuta heissas näy. En saata ymmärtää, miksi Tää Rehab käyt tekee niin kyllä ihan hyvää. väittämään. Mikä? Tää Rehab. Tää on tämmönen alkoholiton kuntoilu. Missä kohtauksissa muka toi Tää on tulee? joku semmonen kuntokesäleiri. Niin. Emme muista. Vieläkö se vähän enemmän kaikki kuntoiluvälineet sun näköä? Naamakin alkaa näyttää ihan normaalilta. Veljäni sade sekä tuuli ja ystäväni luodut metsiet. On kaikki tällä yhteydessä kaikki. Käy kulkien. Ja sä kuulet toi jo suden huudon täyden kuun. On jo valkea tai värikupariin. On laulettava ääni ylhään isävuoren. Maalattava värein tulee sinunkin. Vähitänpä. Sä voit maata omistaa, omistat sä maata vaan. Opiet jos värein tulen maalamaan. Tarviiks sä vettä, Tuija? Hae. Minä haen! Että ois juonut kaikkea niitä. Mä unohdin, että se oli sulle. Ja maista marjat maan ja aurinko. Voit kieristellä rikkauksissa aina. Nyt sä voit pitää tauon. Huomaat sen, mikä En mä niiden kerro arvo kellekään. on. On veljiäni Ajatteliko silleen sanonut, että koko yön täällä sanonut, että kävelee, sillä on oikeasti nukuttu tässä näin. On kaikki täällä yhteydessä. Menkää nukkumaan vaan. Kyllä me tässä kävellään koko yö. Sitten kato, yhdessä nukutaan tossa. Niin.